niin, eli nyt ollaan menossa studiolle tonne Ogeliin päin ja mennään morjestaan vähän JVG-jäviä ja katsotaan olisiko siellä mitä tekemistä märälle. No niin. Mikä buugi? Mikä buugi? Hyvä, mikä itse? What up? Nyt pääsi jäbien kanssa tänne fiilistelle. Se on aina näin. Jobi toinen. No! IFK:n voimahyökkääjä Siim Liivik tunnetaan viime kesän jälkeen hyvin myös artistinimellä Märkä Simo. Häissä kappaleellaan kiekkoihmisten puheenaiheisiin nousseet räppärit Jare Brand ja Ville Galle jakoivat hitissään verbaalista vastuuta myös hyvälle ystävälleen Liivikille. Se lähti siitä, kun oltiin varmaan pelaa, mitä me oltiin pelaa NRI tai jotain meille. Sitten Galis hakkeroi mun kontta ja löysi sieltä kätköistä jotain kotitekosta settiä ja Sitten siitä lähti pieni ajatus kyteen. Siimihän on niinku urheilija ammatiltaan ja vähän erilainen, tiiätsä, kun me lepsut muusikot, jotka tulee tänne niinku treenailemaan vasta sit jo juttuun, niin Siimi oli harjoitellut jo valmiiksi, tiiätsä, ja käveli tuosta ovesta sisään ja sanoi, että vaan biitti päälle ja räkäs ne ykkösel purkkiin ja se oli siinä. Mä olin, että kiitos. Mä soitan sit, kun mä tarviin teosta tietää. Rap-duossa coachin roolia kantavan Jare Brandin kiekkovalmentaminen on toistaiseksi jäänyt vähemmälle, mutta tulevastahan ei koskaan tiedä. Et mä usko, että riittääks tolle SM-liigalle, että jos johonkin isompiin kaukaloihin sit suoraan. Niin siis voihan se olla, että joku päivä vielä nähdään meidän oma joukko SM-liigassa. Sit mä voin alkaa valmentaa, jos nähdään oma nippu tuolla. Ei meillä ole mitään. Meillä ei ole coachikaan mitään suosikkijoukkuetta, mutta pääkaupunkiseudulla kysytään, että plussi, hifki ja jokerit. Tossa tuli just se, en nyt sano nimeä, mutta semmonen paketti hommattu, että kuulemma yli 100 peliä näkee kaudessa. Niin. Se on varmaan Villeen sohvalle sit mentävä kattoo, jos sillä on paketit kunnossa. Niin. Todellakin. SM-liigan pyöriessä artistin hommat jäävät väkisinkin vähemmälle, mutta Märkä Simosta saatetaan vielä kuulla. Katsotaan, kyllä meillä on jotain pientä puhetta ollut, mutta ei olla vielä mietitty asioita ihan loppuun asti, mutta katsotaan. Nopsa, me lähdetään hommaan. Kundits, moi. Peace. Moi.